Hermanni, miksi tää? Miksi taas? Aikamoinen viikonloppu. Oli kyllä. Oli hienoa, mutta on kyllä romunut. Edelleen. Kyllä. Todella romunut. Aika vaikea. Katoitko muuten ennen matsia? Klubileirissä oli aika hymy herkästi. No kyllä mä tsiikasin jo siellä Muurinen muikisteli ennen peliä. Mut kyllä Muurisen hymy hyytyi aika nopea pelin jälkeen. No joo, sen jälkeen näytti olevan vähän totisempaa ilmettä kyllä. Sen sijaan meidän leirissä, niin kyllä oltiin aika fiiliksissä. Oli hieno nähdä kokeneetkin veljet vähän innostu, hymyilee matsin jälkeen. Tosi makea juttu. Upea nähdä, kun kokeneet veljet pari kertaa vuodessa oikein innostuu. Kyllä, kyllä. Mutta hei, jos lauantai oli hieno, niin ei se sunnuntaika pöllöpi ollut. Sunnuntain ankarvis buudun. Ei voisi olla parempaa. Mut sitä mä funtsin, että miten ne meikit? Oliko se ylilyönti? Gori. Ne olis voinut jättää laittamat. No näin mäkin vielä vähän ajattelin mun. Toisaalta tehty, mikä tehty. Ei alta enää. Ei voi mitään. Hei, Nykänen ja kumppanitkin nähtiin sillä sunnuntaina. Iho, Jyväskylän porukka. Kyllä, kyllä. Taas ne juntit on tulos maanantain tän ja luulee saavas täältä jotain. Ei millä. Not gonna happen. Ei millä. Apa. Eikö se ole niin, että meitä ei pysäytä tänä vuonna nää kukaan? Gori Hope on nähty. Tänä vuonna kultamitali vuoro. Joo, kyllä mestaruusjuhlat. Nyt itse tänään vaan nostellaan pokaalia hipelöidästä, eikä vaan katella sivusta. Se on ihan varma. Sori vaan Martsi ja Jenni. Hyppäsitte vähän väärää aikaa veneestä. Ja rakkaat Honka TV-katsojat, jos mä olisin sä, mä tulisin maanantain paikalla Tapela urheilupuistoon. Tää saattaa viimeinen tilaisuus nähdä Apa ja Gori. Ikkuna auki enää 1,5 viikkoa, siirtomarkkinat käy kuumin. Venäjä klamoreilla mä odottaa. Ja kiinnostuneille tiedossa, me liikutaan Apan kanssa vaan pakettina. Maanantai, Tapela urheilupuisto, 18.30. Tulkaa sinne.